Hyviä huomenia. Se on aamukahvit leikkaritahti. Ja tänään on itse asiassa aiheena onkin vähän tämmönen jännä juttu niinku ilma kautta sää. Sää kuulostaa ehkä vähän fiksummalta. Mä koitan tänne kahvin tästä laittaa, että mä en kooda sitä. Okei, eli mennään ihan tähän. Älä lopeta heiluminen. Mennään tähän säähän. Tänään oli 9 astetta lämmintä, kun mä lähdin töihin. Se on aika perkeleen vähän, kun pitäisi olla vielä loppukesä. Aivan jäätävä kylmä. Mä vihaan kylmyyttä yli kaiken. Ja tossa oli vesisateita viikonloppuna, mikä oli meikäläisen mielestä ihan hyvä juttu. Nimittäin nyt tää maa näyttää vähän eloisammalta kuin yleensä. Tai oikeastaan koko viime viikko oli semmonen, että kun aurinko paisto, niin mikä paikka ei ollut niinku sellaista vihreätä, vaan vihreätä ja elosaa, vaan se oli semmoinen niinku harmaa ja kuollut. Se varmaan oli sellaista, että mä sitä itse asiassa mietiskelin tovin, että minkä takia se aurinko tekee kaikesta todella sellaista harmaata ja kuolleen näköistä, mutta nyt on taas semmonen, että aurinko paistaa, niin auringolla on taas väri. Ja auringon värihän on tommonen keltainen ollut. Ja viime viikolla se auringon paiste oli semmoista tosi niinku väritöntä. Jos te hiffaatte, mitä mä nyt haen tällä takaa. Mut nyt on aurinkokin antanut vähän tommosta kellertävää. Varmaan auttaa se, että sato vähän vettä, niin kaikki kasvit näyttää taas vähän vihreämmiltä. Ja mun mielestä on niinku taas mukava olla pihalla. Ei ole semmonen, että kun viime viikolla lähti pihalle, niin se oli sellaista, että kaikki tuntui vähän kuolleelta, värittömältä. Semmoiselta niinku, kun siinä olisi ollut joku erittäin paska värifiltteri päällä. Mut nyt on erittäin niinku mukavan näköinen luonto täällä. Mä harvemmin luonnosta oikein en ole mikään viherpiipertäjä tai vastaavaa, että tykkäisin niin paljon luonnosta. Mut siis se on ihan mukava, kun siellä on väriä. Koht tulee syksyllä, tää vihreys hävii kokonaan pois, tulee semmoista semmoista vähän punertavaa. Sen jälkeen tulee talvi. Se on vittu valkosta. Aivan vittu perseestä. Mä vittu vihaan lunta niinku yli kaiken. Mä vihaan kylmyyttä yli kaiken oikeastaan. Lumi on ihan jees. Mut siinä vaiheessa kun on se -10 ja siitä alaspäin, niin oikein rupee kyrpimään olla tuolla ulkona, kun se on niin perseestä. Ei voi niinku paskempaa asiaa tietää kuin kylmyys. Siis mä ihmettelen aina, kun on tuommoiset kovat helleaallot, että jengi valittaa, että täällä on kuuma. Mun ilmastointilaite ei toimi. Tuulettimet loppu. Vittu turpa kiinni. Mieluummin kuuma kuin kylmä. Ihmisiä menettää raajoja ja kuolee sen takia, että on kylmä. Onhan se siis ihan kiva, jos olisi sellainen sopiva, mutta jumalauta, jos on liian kuuma, niin ei se nyt niinku vittu huono asia ole. Sitten vaan vittu vähentää vaatetta, painuu uimaa. Tekee jotain niinku, ei maailmassa niinku keinot lopu, että kylmyyttä, tee vittu kylmyyttä, kun kuumuutta niinku ei saisi vähennettyä. Mut siis kylmyyttä, se on, että lisää vaatetta päälle, ilmastoinnit, lämmitykset päälle. Ja kaikki vastaavat. Ja silloinkin se on semmonen, ettei uskalla ulos mennä, että siellä vittu jäätyy ihan pystyy. Luojan kiitos, mä kävin armeijan silloin kesällä. Että paskin aika, kun oli nämä kaikki kylmyydet, niin mulla oli ne 2 helvetin kulmarautaa, niin mun ei tarvinnut mennä sinne pihalle. Mutta kuin pari kertaa. Niin kuin ihan pakosta. Mut nyt on erittäin mukava tommonen, niin kun näyttää vähän jopa, että olisi kesää, mutta saatetaan vieläkin olla semmoista 10 astetta. Et
ei sä kauaa viihdy. Tällainen aamukahvi. Mä en kyllä kerennyt tota mun kahvia juomaan yhtään. Otetaan tästä hörppi nyt. Pauliinkin juhlamokkaa ja kaiken maailman hienot kupit päälle. Tämmönen aamuräntti. Ei mulla tällä kertaa enempää. Näettekö, että mulla alkaa taas parta kasvamaan. Tää alkaa jossain vaiheessa siistimään tätä ja kokeilla saada se goatee takas. Tää ei ihan, tää leukaparta enää sopinutkaan meikäliselle niin hyvin kuin mä muistin. Se on, kato, kun tulee vanhemmaksi, niin alkaa partakin näyttää vähän fiksummalta. Vitu pornofiikset.